Moikka taas! Eli jatketaan Tulukset tarinaa siitä, mihin jäätiin viimeksi. Eli tähän mennessä tapahtunutta tämmöinen sodasta palannut nuori sotamies niin on saanut haltuunsa maagiset tulukset ja liittolaisikseen jännittäviä koiria, joilla on valtavat silmät. No sitten tällä sotamiehellä ei ollut enää silleen niin kuin rahaongelmia, että aina kun sillä rahat loppu, niin se pystyi kutsumaan nämä niin kuin, eri väriset koirat silleen tarpeen mukaan tuomaan sille silleen sopivat summat, että se niin kuin pärjäs elämässä ihan mukavasti. No ei se edelleenkaan oikein niin kuin tuntenut ketään sieltä kaupungista, että se oli vähän silleen, että olihan siellä niin kuin sen bileissä käynyt jotain tyyppejä, mutta oikeastaan aika paskoja tyyppejä, koska ne lopetti käymisen sit saman tien kuin silleen ei ollutkaan enää ilmasta juomatarjoilua. Ja sitten se mietti, että olisi kiva löytää joku semmoinen, niin vaikka joku tyttö, jonka kanssa voisi silleen, en mä tiedä, asettua aloille ja muuta. Ja sitten se yhtenä iltana kutsui sen kuparikoiran, että mä haluaisin silleen niin kuin, tapaa jonkun tytön, että haluaisin se niin kuin järkkää meille sokkotreffit, että mene tuonne kaupungille ja etis sieltä joku semmoinen niin kuin kivan näköinen joku tyttö, jonka kanssa silleen mä voisin rupea hengaa. Ja sitten se koira oli vähän silleen, että okei. Mutta tiedätte koirat, ne on vähän silleen, kun ne saa tehtävän, niin ne vähän silleen tohottaa ja niin kuin ylitekee sen. Niin se koira tietty, kun oltiin valtakunnan pääkaupungissa, niin se meni Kuninkaanlinnaan. Sitten se löysi sieltä nukkuvan prinsessan. Se oli semmoinen perinteinen vaaleanpunainen prinsessa, joka nukkui semmoisessa hillittömässä katosvuoteessa, missä oli helmiä ja höyheniä ja silkeä ja pitseä. Ja se koira loikkasi ikkunan kautta sinne sen prinsessan makuuhuoneeseen yöllä, kun se nukkui. Ja nappasi sen selkäänsä ja hyppäsi ulos sieltä ikkunasta ja juoksi sitten kaupungille. No tietty nämä linnanvartijat, niin huomasi sen ja oli silleen niin kuin, että mitä hittoa, että tuolla menee tällainen niin kuin valtava peto, milloin meidän prinsessa niin kuin selässä, että juostaa perää. Ja sitten tuli hirveä hälinä ja vartijat yritti jahtaa sitä koiraa, mutta se koira oli tosi, se oli nopea ja se oli ketterä ja se niin kuin eksytti ne aika helposti siellä kaupungissa. Ja sitten se koira meni takaisin sinne sen sotamiehen kämpille. Ja näytti, että no tässä on nyt tämmönen tyttö, että onks tää ihan jees. Ja sit tää sotamies oli silleen, että wow, mikä baby. Ja se prinsessa oli se mies ihan niinku silleen täydellinen tyttö, siis niinku täydellisin tyttöystävä, mitä silleen vois olla. Ja se prinsessa oli vielä unessa. Tämä nuori mies oli niin jotenkin silleen läpällään, että se ei uskaltanut herättää sitä, että se vaan silleen katteli ja silleen tuijotti, kun se prinsessa nukkui sen sängyllä ja oli silleen, että voi vitsit. Ihan. No sit aamu alkoi sarastaa pikkuhiljaa ja tämä sotamies sanoi sille koiralle, että okei, siis viettää nyt takaisin, että mietitään joku strategia tässä nyt silleen. Ja tämä koira sitten tietysti vei sen takaisin. Siis sitä aamulla aamiaispöydässä tämä prinsessa oli silleen, niin se söi aamiasta sen vanhempien kuninkaan ja kuningattaren kanssa. Ja oli silleen, että joo, että mä näin sellaista niin kuin, aika jännää unta, että mä ratsastin semmoisella valtavalla koiralla ja silleen. Ja sit siinä unessa oli kanssa joku sellainen niin kuin söpö nuori mies. Ja sit nämä kunias ja kuningatar oli ihan silleen, niin kuin, että mitä hittoa, että meidän niin kuin, tytär juoksentelee ulkona jos niin kuin öisin. Tällaista ei voi niin kuin, silleen, ei voi sallia. Ja sit myöskin niin kuin ne erotti kaikki ne vartijat, koska ne oli epäpäteviä, koska eihän ne nyt ne ollut saanut tämmöis silleen niin kuin koiraa kiinni ja sille otti uudet vartijat tilalle ja mietti, että nyt ensi yönä pitää niinku saada tää sille tähän hommaan joku sille tolkku.
tämä sotamies niin oli ihan superihastunut nyt siihen silleen tyttöön, jonka se koira oli tuonut sille edellisenä yönä. Ja se mietti, että nyt silleen, että sen on pakko nähdä se tyttö uudestaan. Ja ja silleen, ehkä silleen, tällä kertaa jopa silleen, jotain herättää se, puhuu sen kanssa vähän. Se iski niillä tuluksilla tulta 2 kertaa. Ja tämä hopeavärinen koira, jolla oli kärrynpyörän kokoiset silmät, ilmaantui sinne sen luokse. Ja hän sanoi sille koiralle, että koira, menet torille ja hanki niinku sellaiset niinku, illallisainekset, että niinku, pidetään pienet kemut. Ja sitten illan tullen, niin meet ja haet sen saman tytön niin kuin uudestaan tänne mun luo. Ja tämä hopeakoira sitten niin kuin teki tietysti nämä pyydetyt asiat. Se meni yön tulleen sitten sinne linnaan ja hyppäsi sen prinsessan makuuhuoneeseen ja otti sen nukkuvan prinsessan selkäänsä ja katosi yöhön. Mut, tämä prinsessan vanhemmat, kuningas ja kuningatar, niin oli nyt silleen vähän juoninut. Ja se kuningas oli pistänyt sen tiedustelupalvelun päällikön niin kuin kytikselle sen prinsessan ikkunan alle. Ja kun se koira lähti sen prinsessan kanssa sieltä linnalta, niin tämä tiedustelija sitten seurasi sitä silleen, salassa ja ilman mitään meteliä. Ja kun se näki, että mihin taloon se koira menee, tiedustelua tyyppi, niin otti taskustaan pätkän liitua ja merkkasi raksilla sen talon oven. Että tälleen se tietää sitten, että mistä talosta tullaan sitten tekemään pidätys huomenna aamulla. No sitten tästä tietämättöminä siellä talon sisäpuolella, niin tämä sotamies oli taas ihan silleen, kun se näki sen tytön, jonka se koira toi. Mutta se oli järkännyt sinne sen pienen ullakkokoneeseen tämmösen niinku ihan silleen mukiin menevän pienen illallisen. Se ei tiennyt, että se tyttö on prinsessa, mutta oli se nyt nähnyt, että se on vähän tommonen yläluokkaisempi. Niin se oli koettanut hankkia jotain sellaisia hyviä homejuustoja ja jotain hedelmiä ja vähän sellaista niinku vähän tyylikkäämpää naposteltavaa. Ja sitten se herätti sen nukkuvan tytön ja oli silleen, että älä nyt säikyt tai mitään, että sori, että mä oon tälleen kaapannut sut, mutta sä oot ihan silleen, tosi kaunis ja silleen, niin kuin, aletaanko olemaan ja lalala. Ja sitten nyt oli vähän silleen, että what the fuck, mutta toisaalta se myös tunnisti tämän niin kuin, tyypin, joka oli edellisen yönä ollut sen unessa ja sitten se oli silleen, niin kuin, että no niin kuin, why not. Ja silleen, täällä on mun lemppari homejuustoakin, että voidaan me nyt tässä syödä ja tutustua. Ja sitten niillä oli tosi hauskaa, ne jutteli kaikesta. Söi siinä ja oli silleen, niin kuin, että jäi. Ja sitten aamu alkoi sarastaa ja sitten tämä prinsessa oli vähän silleen, että joo, mun pitäisi varmaan niin kuin, palaa takas kotiin. Sitten tämä sotamies pyysi sen hopeakoiran viemään sen prinsessan takas sinne linnaan. Mutta sitten, kun se hopeakoira oli palaamassa sotamiehen talolle, niin se huomasi, että siinä ovessa oli raksi, oli fiksu koira, niin se otti kans liidun palan ja piirteli rakseja kaikkia mahdollisia ovia, mitä se löysi sieltä niin kuin lähialueelta ja vähän muualtakin. Et sitten kun aamulla nämä kuninkaan vartiojoukot sen niin kuin tiedustelupäällikön johdolla tuli tekemään tätä pidätystä, niin ei ne tiennytkään enää, että mikä se talo oli ollut, missä tämä prinsessan kaappaaja niin kuin majaili. Et sitten oli ihan silleen kädettömiä siinä, että no. Seuraavana iltana minä ajattelin, että no mun on pakko nyt taas nähdä se prinsessa, tai siis se tyttö, se ei tiennyt, että se on prinsessa vielä tässä vaiheessa. Sotamies iski tuluksilla tulta 3 kertaa, ja tämä kultainen koira tuli sen luokse, ja sitten tämä sotamies pyysi taas, että käy hakemaan torilta jotain hyvää syötävää, ja sitten illan tullen käy hakemaan sen prinsessan tänne.
Ja mut sen prinsessan vanhemmat oli taas juonillut, ja tällä kertaa kuningatar oli saanut idean. Ja se otti pienen tämmösen kangaspussin ja täytti sen mannaryyneillä. Ja sit se ompeli sen pussin sinne prinsessan yöpaidan helmaan silleen piiloon, että sitä ei huomannut. Ja se prinsessan yöpaita nyt niin kuin voi olettaa, niin se oli täynnä kaikki laskoksia ja pitsejä ja hörselöitä, niin tämmönen pieni ryynipussi upposi sinne sekaan aika silleen sievästi. Ja sitten kuningatar teki siihen pussiin pienen reijän, mistä ne ryynit valu sitten maahan. Ja sitten yön tullen, kun tämä kultakoira tuli sitten sinne prinsessan huoneeseen, ja prinsessa oli siellä silleen valmiina hereillä odottamassa, ja hyppäsi sen koiran selkään, ja niin kuin, edellisenä iltana tai öinä, niin sitten tämä koira vei sen sinne sotamiehen luokse. Ja nämä pienet ryynit valu sieltä sen yöpaidan helmassa olevasta pussista, ja se koira ei huomannut mitään. Ja sitten tämä sotamies ja prinsessa, niin ne vietti taas mukavan illan keskenään siellä, että ne söi hyvin ja ehkä sitten vähän loppuvuostaan pussaille sinne sen sotamiehen sängylle. Ja sitten aamu alkoi sarastaa, ja sitten sen prinsessan piti palaa sinne linnaan. No sitten aamulla prinsessa oli tullut sitten takaisin huoneeseensa, ja nyt sitten kuningas lähetti sen koko vartiokaartin seuraamaan tätä pientä ryynipolkua sieltä prinsessan makuuhuoneelta aina sinne sitten sen sotamiehen talolle asti. Ja ne tuli tälleen näyttävästi oven läpi ja löi tämän sotamiehen rautoihin ja syytti sitä prinsessan kidnappaamisesta ja heitti sen tyrmään. Ja sitten tämä sotamies oli vähän silleen niin kuin, että ei kukaan kertonut mulle, että se on prinsessa, että sori. Ja sitten oli vähän silleen, että voi, että tyrmään juuri kuitenkin. Ja sitten kuningas oli tietty ihan raivona, että joku tämmöinen kloppi silleen lähettää koulutettuja koiria silleen ryöstämään sen tytärtä ja silleen valtakunnan perjätärtä ja mitä kaikkea. Et kyllä tästä täytyy nyt rangaista niinku rankimman kautta, että et niinku kaveri telotetaan huomenna. Ja prinsessa oli vähän silleen, niinku, että come on iskä, et sä vois silleen telottaa joka ikistä niinku poikaa, jonka kanssa me juttelemme. Ja sitten se kuningas oli vaan silleen, että et hiljaa ja näytä nätiltä, että iskä hoitaa nämä hommat. Ja siinä ei ollut sitten kellään mitään sanomista. No, sitten tämä sotamies silleen viru tyrmässä ja oli vähän silleen, niinku, että mites tässä nyt sitten niinku, selvitään taas, mut sillä oli edelleen ne tulukset sen taskussa. Ja sitten seuraavana aamuna niin tämä kuningas oli järjestänyt sitten tämmöiset niinku, kunnon leipää ja sirkushuvan ja julkisen telottamisen siellä sen kaupungin keskustorilla. Ja sinne oli tyyli rakennettu pienet katsomotkin, että kaikki silleen niinku halukkaat pääs sitten näkemään verta ja suolenpätkiä. Ja se oli oma aitio sitten vielä tällä niinku kuningasperheellä, ja tietty se prinsessakin oli siellä silleen, että nyt ne listinsä. Ja sitten sotamies tuotiin kahleissa sinne torille. Ja sitten sille ladeltiin nämä kaikki syytteet ja todettiin, että et pää poikki ja onko vielä viimeistä toivomusta. Ja sotamies sanoi, että oikeastaan joo, että nyt olisi varmaan se hetki, kun voisin vielä niinku, polttaa tosi hyvän sikarin. Että onks kellään niinku silleen sikaria jossain lähistöllä. Lähdettiin sitten hakemaan, että kuninkaan tietysti oli joku oma stash jossain ja sai sen sikarin. Ja sitten tarjottiin tulta, mutta se sanoi, että ei, että mulla on oma. Ja se otti ne tulokset sen taskusta. Ja se löi niinku tulta kerran.
Ja sen löi niin tulta kaksi kertaa ja sitten vielä kolme kertaa. Ja sitten yhtäkkiä se koko koirakööri, se kuparivärinen koira, jolla oli teekupin kokoiset silmät, ja se hopeinen koira, jolla oli kärrynpyörän kokoiset silmät, ja se kultainen koira, jolla oli kellotapulin kokoiset silmät, seisosin sen edessä. Ja se sanoi niille koirille, että auttakaa mut pois täältä. Ja koira teki työtä käskettyä ja hyppäsi vartijoiden kimppuun ja aiheutti yleensä sekasortoa ja sitten joku niistä pureskeli ne sen sotamiehen kahleet irti ja sotamies hyppäsi, se oli varmaan se kultakoira, se hyppäsi sen selkään ja sitten tämä kultakoira loikkasi sinne kuninkaalliseen aitioon ja äris vähän niille kuninkaalle ja kuningattarelle ja sitten tämä sotamies oli sille prinsessalle, että joo, bebeet lähdetään. Ja sitten tämä prinsessa oli silleen niin kuin heljää. Ja hyppäsi kans sinne koiran selkään. Ja sitten karautti pois sieltä torilta. Ja nämä hopeakoira ja kuparikoira tuli sitten siinä perässä ja näyki kaikki silleen, jotka oli lähtemässä perään. Ja kuningas oli ihan silleen häväistyi ja karjumaan kaikille silleen, että nyt olette kaikki epäpäteviä, että niin kuin häipykää tänne ja silleen, tehkää nyt joku jotain ja silleen, mutta no eihän se voinut tehdä mitään, ne prinsessa ja se sotamies ja nämä koirat, niin silleen lähti käpälämäkeen ja niitä ei nähty sen koommin siellä. Ja no, loppujen lopuksi sitten kun tämä kaiken karvainen pakolaisjoukki sitten oli saanut vähän välimatkaa sinne pääkaupunkiin, niin ensin vähän niinku ihmettelin, että mitäs nyt ja että tässä ollaan ja että mihin sitten lähdetään ja sitten prinsessa oli vähän sitä mieltä, että se nyt oli viettänyt semmoista suojattua elämää siellä linnassa, että se ihan mielellään niinku kokeilisi kaikkea uusia juttuja ja sitten tämä nuorisotoimies oli vähän silleen, että no, et mä nyt taas olen nähnyt kaikenlaista tuolla maailmalla ja sodassa, että ihan mielellään silleen vaikka asettuisi aloillekin ja loppujen lopuksi ne päätyi, että ne hankkii silleen luomuvuohitilan ja rupeaa tekemään kutunjuustoa ja hankki sellaisen sievän pienen maatilan jostain vähän kauempaa ja sitten nämä koirat jäi niille vuohipaimeniksi ja sitten eleli siellä elämänsä onnellisesti loppuun saakka. Sinne mainostamme täältä, mitäs Iinalla on sarjakuvia, missä osoitteessa Iinan sarjakuvat ovat? Oi, niitä voi käydä lukemassa osoitteesta nuortenavoin.sarjakuvablogit.com. Niin, menkää sinne. Hei hei! Hei! Täytyy aina mainostaa kaikkea juttuja.